Ja hyvä, että yleisö ja kannustusjoukot siellä syttyvät. Nyt lähtövuorossa on numerolla 33 Elina Kaivoluoto ja Goofy G Impivaaran ratsastajista. Valmistautuu Freeman, Kankaansivu, Retva ja Lintula. Ja kolmen kärki tässä vaiheessa luokkaa on seuraavanlainen. Edelleen luokkaa johtaa Tuomas Kiviranta ja Tess Kolmas. 0 virhepistettä ajalla 93.03. Toisena äsken nähty suoritus Stefani Sturhanus ja Ulfik 0 virhepisteellä ajassa 94.28. Ja kolmantena Heini Puomila Wallinger 0 virhepistettä ajalla 95.80. Ja näin tsot yleisö, mulla on teille pieni pyyntö, ei vielä taputeta, koska Elinalla on huomenna 16-vuotis syntymäpäivät, joten kaipasin vähän teidän apua ja jos voitte auttaa, kun sanon NYT nyt, sieltä huudatte paljon onnea Elina. Eli ootteko te valmiina? NYT nyt. Paljon onnea Elina! Kiitos yleisö. Onnittelut Elinalle.